Tervetuloa takaisin. Tänään mulla on vieraanani lipunmyyntijärjestelmästä vastaava Jan Kajander ja keskustellaan Kansallisgallerian digitaalisen lipunmyyntijärjestelmän hankinnasta ja sen eduista museokävijöille ja Kansallisgallerialle. Tervetuloa Jan. Kiitos. Kerro vähän itsestäsi ja taustoistasi, mistä olet tullut tähän tehtävään? Joo, kiitos. Joo, tosiaankin mun nimi on Jan Kajander ja toimin Kansallisgalleriassa lipunmyyntijärjestelmän tuotepäällikkönä ja mä oon aikaisemmin tehnyt töitä verkkokauppojen ja eri järjestelmien parissa. Loistavaa, eli saadaan varmaa kokemusta menneistä projekteista ja toisaalta niin Kansallisgallerialle luodaan kokonaan uutta järjestelmää. Minkälaista hyötyä Kansallisgallerialle on uuden järjestelmän hankkimisesta? No siinä on itse asiassa monta isoa hyötyä meille. Et isoin hyöty on, että me pystytään myymään ennakkolippuja asiakkaille ja tätä kautta me saadaan paljon parempi tieto siitä tulevasta asiakasmäärästä. Ja kun me tiedetään tuleva asiakasmäärä, esimerkiksi jos tiettynä päivänä tulee enemmän ihmisiä, niin silloin me pystytään myös resurssoimaan enemmän henkilökuntaa palvelemaan näitä henkilöitä. Palvelutaso siis paranee, se on yleensä hyvä asia. Ehdottomasti. Kyllä. Miten sitten lipun osto käteisellä tai kortilla ihan museosta? Et voiko edelleenkin tulla museoon ja ostaa sieltä lipun? Ehdottomasti, että meillä ei kassatoiminnat ei muutu millään tavalla. Et päinvastoin odotettu tapahtuma on positiivinen, eli kassajonojen pitäisi kaiken järjen mukaan lyhentyä ja näin pystytään myös takaamaan asiakkaalle parempi asiakaskokemus. Just näin. Eli jos tulee hetken mielijohde, että haluan museoon, niin se on edelleen mahdollista, mutta jos haluaa varmistaa, että pääsee tiettynä hetkenä museoon, niin kannattaa ostaa ennakkolippu. Juuri näin. Yes. Museokortit on todella kasvattaneet suosiotaan Suomessa ja niitä meidän museossa Ateneumissa, Kiasmassa ja Sinebrykoffin taidemuseossa käytetään ahkerasti. Muuttuuko museokortin käyttö jollakin tavalla? No itse museokortin käyttö ei muutu, mutta tällaisena hyvänä lieveilmiönä niin on myös jonojen lyhentyminen. Eli kun museokorttilainen tulevaisuudessa voi varata lipun meidän näyttelyyn ja jo nyt, niin silloin vapautuu jonosta paikkoja niille ihmisille, jotka haluaa pelkästään ostaa kassalta lipun. Ja toisinpäin myös. Jees, eli palvellaan ihmisiä niillä maksutavoilla, mitä heillä on ehkä vähän tehokkaan. Kyllä. Se kuulostaa kyllä aivan mahtavalta. No entäs taiteen ystävät, jotka tulevat museoihin, niin mikä on se heidän suurin etu siitä, että he voivat ostaa ennakkolipun netin kautta? No ehdottomasti suurin etu on se, että asiakkaat pystyvät järjestelmän kautta varmistamaan, että pääsevät museoon haluttuna päivänä ja ajankohtana. Ja se on niin kuin maailmalla jo yleisesti otettu ja käytetty tapa, että sä pystyt verkon kautta varaamaan kautta ostamaan lipun ja sitten jonot pysyvät paremmin hallinnassa ja koko museovierailu on positiivisempi kokemus. Kansallisgallerian museoissa on myös paljon tapahtumia. On konsertteja, on esityksiä, on luentoja ja opastuksia. Voiko niitä myös ostaa tästä uudesta järjestelmästä? Kyllä voi. Meillä on tavoitteena, että tietyn ajan kuluessa niin kaikki meidän tapahtumat ja näyttelyt niin siirtyy kyseessä olevan museon omaan lipunmyyntijärjestelmään. Eli tulevaisuudessa niin asiakas voi ostaa lipun kaikkien tapahtumien tämän järjestelmän kautta. Hieno juttu. Kiitos Jan. Tosi kiva, että tulit kertomaan meille lipunmyyntijärjestelmästä ja uusista tuulista Kansallisgalleriassa. Ja kaikille taiteen ystäville, tervetuloa museoon. Ennakkoliput voi ostaa jo nyt kaikista Kansallisgallerian museoiden verkkosivustolta.